Elämässä syntyy vaikka mitä, ideat lentää, ei mitään. Jotain uutta, kivaa ja hauskaa, elän keksinnöt, ne auttaa. Elän keksinnöt, vauhdissa on nyt, elän keksinnöt, nyt unohtuu säännöt. Elän keksinnöt, näistä jää huippumuistot, la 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 la. Moi, mä oon Ella. Mä oon 9 vuotta. Mä kuvaan animaatioita Lego-ukkeleilla. Mulla ei ole iso alue, mutta siellä tapahtuu paljon kaikenlaista. Keksinnöt, siinä ei ole sen takia animaatiot, koska mä saatan tehdä maalausvideoita tai esimerkiksi askarteluvideoita. Toivon, että kaikki tykkää mun videoista. Mä voisin näyttää vaikka mun maan. Mun maa siis on tämän näköinen. Eli täällä on tällainen paikka, missä on kaikenlaista kamaa, jota mä voin tarvita mun kuvauksissa. Jos mä tarvitsen vaikka pikkulapsen, niin täältä löytyy. Mulla on myös näin paljon lisäkamaa. Näin, että kamaa riittää. Mulla on 5 heppaa plus 1 porovauva ja 1 varsa. Mulla on hotelli. Paljon ukkeleita. Uimala. Tässä on tällainen vesiliukumäki. Tuolla on teltta. Koira hoitola. Minecraft kettutalo. Musta on kiva kuvata videoita. Varsinkin animaatioita. Koska se on oikeastaan aika helppoa ja hauskaa puuhaa. Mä teen sitä monesti aina kun mä oon yksin kotona. Mutta on muutkin videot todella kivoja. Niin kun näyttää, miten sä voit tehdä tällaisen jonkun jutun. Tai teen jonkun muun jutun. Mä oon tehnyt itse tällaisenkin. Nää on siis sika helppoja muutenkin. Eli toivottavasti seuraatte mua. Mä olisin niin kiitollinen, jos mä saisin edes pari seuraajaa. Kiitos niille, ketkä katsoitte tämän videon kokonaan. Ja toivottavasti tykkäätte. Moikka!